armeija-aiheisia kappaleita, joita totta kai mekin haluamme aina tällä meillä esittää. Ja haluankin tässä vaiheessa esitellä, että meillä on Kersantti Pätijällä täällä minun oikea käteni aivan sopimussotilas, joka oli siis viime vuonna oli soittamassa sitten basistina, niin nyt on oikein tullut 8 kieltä on tuossa tuommoisessa mandoliinissa. Tuo on aika hieno tuommoinen ylennys tulla, että tuossa noin monta kieltä enemmän. No joka tapauksessa päästään siis tästä kappaleeseen. Alkuperäisessä kappaleessa ei ollut mandoliinia, mutta oli saksofoni. Ja mennäänpäs katsomaan toisenlaista kersanttia, nimittäin Kersantti Karoliina. Ja harvinaista bassosoolo. On mulla puutsit ja mä soitan kitaraa. Jopa luin se on mua kovempaa. Mun täytyy myöntää, että hieman peloinen on naisella nykyyn alla rättisulinen. Kun Karoliina lähtee, jätti tänne kaiken ilman kotipiaseen. Syytän sua iltapäivään, kun naiseni on kapuna. Mä touhutan sekä pullan pakastan, ynnä pitsin myrkää, mikä hieman arvastan. Surran äänesi saa kokoon kieksen. Kun Karoliina lähtee, jätti tänne kaiken ilman kotipiaseen. Syytän sua Elisabeth, mun naiseni on kapia. Joka sai eteenpäin kuuteen.
on ylivoimainen. Sä oot ylivoimainen. Vaikka on loputon moottoritie, mä tuun aika julkista suusutiin. Tuun yli aiheen ja portaiden, koska sä oot ylivoimainen. Kun lahjalla päivät ja palaa sydän, sä vain oletkin mun kartalle, koska sä oot ylivoimainen. Sä oot ylivoimainen. Kiitoksia arvoisa yleisö. Me olemme siis VMTK ja tämä on Sotilasorkesteri. Sotilasorkesteri. Tänään Eilomessuilla hieman harjoitteli. Sotilasorkesteri. Hetken aikaa teitä viihdytti. Suurin sotilas oli solisti. Tää lauluja puhaltimia puhalteli. Hei, Arne täällä soittaa rummuja. Hän tekee sen maastohousuissaan. Tämä oli Sotilasorkesteri. Tänään Eilomessua hieman harjoitteli. Sotilasorkesteri. Hetken aikaa teitä viihdytti. Aapo passua pompotti. Lattia vasten jalkaa läpsyttiin. Aksuja alkoi soittaa kitaraa. Ei tiedä mitään muuta sen hienompaa. Ja putkeen. Tämä oli Sotilasorkesteri. Tänään Eilomessuilla hieman harjoitteli. Sotilasorkesteri. Hetken aikaa teitä viihdytti. Ai niin, olihan meillä toi Marttikin vielä täällä. Tämä oli Sotilasorkesteri.